Hyvät Olkkari TV:n katselijat, tervetuloa seuraamaan Pride-päivää. Kesäkuu on perinteisesti ollut Pride-kuukausi ja se huipentuu Pride-kulkueeseen ja puistojuhlaan tänä kesäkuun viimeisenä lauantaina. Tänään siis tuo sateenkaaren kaikissa väreissä kulkeva kulkue kulkee läpi Helsingin kohti Kaivopuistoa. Mennään nyt katsomaan, miltä se kulkue sitten näyttää. No niin, täällä sitä ollaan nyt Senaatin torilla ja kulkue on jo lähtenyt ja täällä odotellaan sitä, että päästään kulkueeseen, mutta täältä se näyttää. Niin mitä tämä Pride-merkkaa sulle nyt? Juhlaa, iloa, mutta myös protestia. Kyllä. Pride on ihmisoikeusprotesti ja ihmisoikeusjuhla, ja se tulee aina olemaan myöskin. Kyllä. Tämä lähtää koko jengiä, tuolla edessäkin hirveä sumäärä marssii meidän kanssa. On sää kun sää, niin me marssitaan aina. Kyllä. Viime vuonna oltiin ihan kosteita ja tänään ollaan sitten ehkä helteistä kohteita. Me ollaan kosteita muista syystä. Aika on. Oi, mitä nyt tuolla sitten on? Hyvin kauan aikaa. Ihanaa Pridea, jatketaan kuulua. No niin, kulkue päättyi nyt tänne Kaivopuistoon ja täällä sitten alkaa tää puistojuhla. Tuossa on kaikenlaista ohjelmaa tiedossa, muun muassa Benjamin ja Pes esiintyy ja Tuure Boelius on illan pääesiintyjänä. Ja täällä on yhdessäoloa, nautintoa ihmisillä, puisto täynnä ihmisiä, iloisia ihmisiä, kuten Prideen kuuluu. Kiitoksia teille hyvät katselijat. Tässä oli tämänkertainen tämä Helsinki Pride.